Mitä sä haluaisit tehdä mun kanssa? Mennä juomaan yhtä pirtilöä kahdella pillillä. Tässä on Jonna. Moi. Mun on tärkeetä, että mä saan pitää susta huolta. Satania ja vartti pelkästä puhumisesta. Onko sulla jotain salattavaa? Eiks kaikilla on? Mä tahdon sut. Vaimo. Onks voisi olla availe tänne? Mikä sun vaivaa? Mikä mua vaivaa? Sä et tykkää siitä, että se tietää kaiken, mitä meidän sängyssä tapahtuu. Kaikki menee ihan hyvin, jos vaan rakastaa tarpeeksi. Eiks niin?